Suomen kansa. 25.5.2025 Venäjä on iskenyt kovasti Kiovaan 2 päivää. Nyt käy kylmä tuuli idästä, Stuka-droonit ja väistelevät ohjukset paljastavat karun totuuden. Viime päivien tapahtumat Ukrainan taivaalla ovat karu muistutus siitä, ettei turvallisuutemme ole itsestäänselvyys, ei siellä eikä täällä. Venäjän ilmavoimat ovat ottaneet käyttöön uuden sukupolven drooneja ja ohjuksia, joiden torjuminen on käymässä mahdottomaksi jopa parhaille länsimaisille järjestelmille. Ensimmäinen todiste tästä on 2 vuorokauden mittainen ilmahyökkäys Ukrainan sotilaallisiin kohteisiin. Iskut kohdistuivat muun muassa Antonovin lentokonetehtaalle, jossa valmistetaan drooneja, jotka ovat olleet elintärkeitä Ukrainan puolustukselle. Stuka-droonit, uuden ajan ase, kyseessä on 3. kehitysversio tunnetusta Shahed-Keran 2 droonista. Nyt nämä laitteet eivät enää vain lennä, ne ajattelevat. Tekoäly ohjaa niitä laumana, ne keskustelevat keskenään, valitsevat kohteensa ja syöksyvät alas kuin toisen maailmansodan stukat, tehokkaasti, koordinoidusti, tappavasti. Lentokorkeus noin 3 kilometriä pitää ne kevyen ilmatorjunnan ulottumattomissa. Eikä kalliita torjuntaohjuksia, joita on niukasti, voi uhrata sadoittain lenteleviin drooneihin. Kun 20 droonin parvi iskee yhtä aikaa, jälki on tuhoisaa, eikä Ukrainan ilmoittamat torjuntalukemat enää heijasta todellista vauriotasoa. Iskander M-ohjus, joka valehtelee toinen vakava uhka, on Venäjän päivitetty Iskander M-ohjus. Ukrainan ilmavoimien tiedottaja Ignat varoittaa, että näitä ohjuksia ei torjuta enää edes amerikkalaisilla Patriot-järjestelmillä. Ohjus ei lennä suoraa ballistista rataa, vaan mutkittelee, väistelee, huijaa tutkia. Se lähettää valemaaleja, jotka hämäävät järjestelmien laskenta-algoritmeja. Tämä ei ole enää vain Ukrainan ongelma, jokainen NATO-maa Valko-Venäjän tai Kaliningradin kantaman sisällä on nyt samassa tulilinjassa. On aika lakata vähättelemästä, jos sodan voisi voittaa iltapäivälehtien pilkkapuheilla, olisi meidän kansan keskustelupalstalaiset jo Moskovan porteilla. Mutta todellisuus on toista. Venäjällä ei ole loppumassa aseet, sen tuotanto ei ole luhistunut eikä teknologia polje paikallaan. Jokainen drooni on nyt pieni itsenäinen tekoälyohjattu ase. Jokainen Iskander on haastavampi kuin koskaan ennen. Meidän on syytä lopettaa vastapuolen aliarviointi ennen kuin joudumme maksamaan siitä verellä. Tässä ajassa ei ole varaa hyväuskoisuuteen. Emme voi luottaa vieraaseen voimaan ja heidän ulkopolitiikan. Ainoastaan itsenäinen Suomi voi päättää sodasta ja rauhasta Suomessa. On tehtävä kaikkemme, ettei sota pääse leviämään myös Suomeen. Eturintamassa olisimme tuhonomia. Olkaa kaikki turvallisin mielin, mutta toimikaa niin, että edistämme rauhaa ja itsenäisyyttä.